Kiuruvenen työttömät ry. Menkää töihin. Menkää töihin. Mikä se... Ja tuo soittaa. On se tuo vaimo, niin ei se anna hetken raahaa, kun se rämpittää tulla puhelimeen. Kun minä perkele kerkees paskalla käymään, niin puhelin... Halo? Jaa pullia. Just oli videota tekemässä, niin sanoi, että kun nää häiriköt koko ajan. Ketsuppia lihapullia. No. Okei. Lihapullia. Ne on no naiset semmosia, kun... Naiset, kun ne... Ei yhdessä puhelussa sua asioita sanottua, kun ne pitää... Ne pitää soittaa kymmeniä kertoja ja... Samat asiat länkyttää. Joo, siinä on ihan perusostokset, niin 92 euroa. Että ei sinä voi muuta sanoa, että on se vittu kallista tuo ruokatila Suomessa. Jos muuttuu Venäjälle, niin olisi vähän halvempaa. Joo. Jos tämähän kato, kun moni mietti, että mitenkä sitä sapistaa naista. Mistä sitä sapi? Niin netistä. Netistä teidän pitää niitä naisia, että minäkin oma vaimon netin kautta. Elikkä hommahan meni näin. Minähän nyt tätä kertonut tarkasti, miten tämä meni. Niin mitenkin minä vaimon tapasin, niin minä näin vaan randomisti Facebookissa sen kuva. Pikkukuva, mikä nyt profiilikuvana on, niin minä katsoin, että jaha. Tuossa on muuten sen näköinen nainen, että minä haluan nussia tuota. Tuota on pakko päästä höyläämään. Tavalla tai toisella. Ja minä sitten kirjoitin sinne, että pottukorja tässä terve. Mitä kuuluu? Ihan perus rupaattelua alussa ja... Sittenhän se siinä rupesi pikkuhiljaa kääntymään, niin olisiko päivän sisään, niin... Pikkuhiljaa seksin puolelle ja jutut kääntymään. Ja, sitten minun vaimo on... Tai eihän se silloin minun vaimo ollut, mutta... Se oli sitten itse joku viikonloppu siinä, tulevana viikonloppuna, niin mikä on siinä tulossa, niin se oli sitten baarissa ollut ja se sieltä mulle kirjoitteli, että tulee tanssimaan hänen kanssa. No sitä ei, minä minkään tanssimaan tule. Että en minä eihän minä senkään aikaan, kun minä reenailin, niin eihän minä paljon edes ryypännyt, että joskus viikonloppusi, mutta minä sitä tulee sinä tänne. Se tuli sitten baarin jälkeen. Minulla on jatkone ja yleensähän minä olen vältellyt humalaisten akkojen nussimista, kun itse on selvimpää, mutta niin näyttää ota, että nyt kun on sen näköinen, että minua miellytti niin paljon se niin kuin se ulkonäkö, että näistä ei se haittaa, vaikka se on humala. Se tuli sitten ja loppuhan on sitten historiata, mitä sitten tapahtui, kun se tuli, että eihän sinä nyt tarvitse miettiä, mitä siellä tapahtui. Nuija. Ihan perusjuttu. Mutta niin niitä naisia, että ihan kato tuossakin. Tämä on elävä esimerkki siitä. Meillähän oli tarkoitus, että myös vain pietty seksisuhe, että nussittu, mutta sitten nussittiin liikaa ja tuli tunteet peliin ja nyt ollaan naimisissa ja meillä on kaksi lasta, että me, jos se olisi niin kuin toisella tavalla halunnut tehdä, niin me ei sitten ole nussia ja jätti se siihen. Mutta me ruvettiin nussimaan enemmän, kun se oli niin hauskaa, kun löytyi semmoinen mukava samantyylinen ihminen, niin sitten nyt me ollaan naimisissa, enkä ole katunut päivänkään. Mutta sinä siellä, joka olet mahdollisesti puutteessa, niin tuolla tavalla niitä löytää. Ihan randomisti etit miellyttämään, ketä haluatkin. Otat sieltä jonkun ja kirjoitat sille. Terve ja moro ja näin. On ilmoja pieni. Mutta näin se homma toimii. Ei nyt sen kummasempaa ole. Mutta ei mitään, näihin kuvien tunnelmiin.